Heippati rallaa. Se olisi Tupeke jo ihan itse tässä. Ja ulos paketin alas. Nyt tuli postista paketti Kekelle. Kekelle joo. Ja lähettäjä on hetki pieni. Se on Ponent Oy. Pieksämäki. Eli se, mistä mä aina höpötän, niin eli ponent.fi. Ja noin, niin nyt voin jopa näyttää tosta. Käännetään, tuleeko liikaa valoa. No, niin, Ponentilta tuli mulle paketti ja kerron vielä sen yhden tärkeimmän jutun. Eli jos sä tarvit käytettyä puhelinta tai puhelintarvikkeita tai sitten korjausta puhelimies, niin ponent.fi kannattaa mennä käymään. Tämä video on muuten tehty kaupallisessa yhteistyössä Ponentin kanssa. Ja sieltä löytyy puhelimia ja oheistarvikkeita, korjausta ja muuta, niin koodilla Tupekeijo saat sitten puhelimesta -10 euroa ja muista tarvikkeista sitten -10%. Että kannattaa katsoa. Ja siinä samalla sä tuet myös Tupekeijon kanavaa. Kanavaa, juu. Ja mullahan on oma verkkokauppa kanssa tupekeijo.fi. Jos haluaa, kun tulee talvi, niin esimerkiksi kangaspipoja. Ihan järkevää hintaa sieltä löytyy. Mutta avataas tää ja mulla on itellä tämmönen hieno kynsiviila, missä lukee, en tiedä näkyykö peilaa, niin Tupekeijo. R-tärkareke kautta Tupekeijo, niin avataan tää ja katsotaan. Mulla ei ole itelläkään mitään kärryä, mitä täällä on. Pojat vaan naureskeli, että paketti tulee. Tulee sitten, että itsekin jännä kakka housussa tässä ja tässä ja että mitä tulee. Ja vielä sinne Aleksille, Ponentin omistajalle erityiskiitos ja Matille myös sinne ja ketä siellä muita on tällä hetkellä töissä, mä en niin tarkkaa tiedä, mutta kuitenkin kun kaveri Matti on siellä Ponentilla töissä ja sehän sen kautta sitten Aleksiin tutustuin tällään, niin kiitos siitä. No niin, vähän nostaa jännisti, tiridii, vielä auki täältä. No niin, täällähän on, tää on tavaraa täynnä tää koko puketti. Mihinkä mä laittaisin vaikka sen tähän eteen, niin mä pääsen kattoo täältä. Eli. Tässä on iPhone 11 Pro Max kuoret, kirkas kuori. Sitten XS Maxi kuoret, XS Maxi kuoret. Mulla on itsellä tuo iPhone XX, XS Max, niin siitä niin. Ja jos on semmoista, mitä mä en itse tarvi, niin mähän voin myös myöhemmin katsoa ja lahjoittaa. Ja sitten tässä on tämmönen keipeleklippihomma. Tämähän on kätevä, kun mulla on aivan kauhea tää mun johtohärveli täällä on. Niin tää on aivan ykkönen varmasti. Eiku siis tämä keipelijuttu. Tää mikä on. Tää on joku. Aa, nyt tajusin. Tää on tää, et saa auton hässäkkää. Kyllähän on tavaraa. Kiitoksia vielä paljon. No niin, ja iPhone XS Maxiin, niin kun on nahkakuoret, niin saa meikäläinen uudet, kun toisetkin. Onpa päheen näköiset. Ja sitten justiin, kun nämä taittuvat, niin pysyy hyvin. On kyllä komian näköiset.
Kiitos paljon. Kyllä menee sitten heti käyttöön. Käyttöön, joo. Sitten XS Maxi vielä kuoret. Eli tuossa on niinku viidet kuoret on tähän mennessä tullut. Sitten on datakaapeli metrinen ja näille on tarvetta. Meillä on perheessä jokaisella, niin meillä on niinku 4 iPhonea, sitten mulla tabletti vielä ja niitä menee ja sattuu ja tapahtuu ja sitten autoja on paljon. Kiitos. Vautsi, toinen samanlainen metrinen. Sitten näitä ring-juttuja, että saa niinku sormen pysyä tossa ja saa niinku pysyä puhelimen niinku pystyssä. Näitä on, tyttöhän hamstraa nää heti kun mä näytän. Sitten vielä hienompi kotelo tämmönen tuli tota, että kyllä on. Mä kokeilen tota, jos toi valo olisi parempi täältä päin. Olisiko se noin, voisi olla ehkä parempi nyt. Juu, noin niin näkee minkälaisia on kyllä komeita pelejä. Sitten on 10D Glass Maxi meikäläiselle sopivat. Niitä on kaksi. Niitä todellakin menee, ettei me tasan näyttö. Niin kuin mulla on niitä mennyt jo aika monta. Sitten on tämmönen Poneti hässäkkä. Katsotaan mitä tää on tota sisälle. Sisällä täällä kun avataan. Kyllä on tavaraa, mutta käytetään vähän tuosta. Hei Pati Rauha, no niin. Tois tupeke jo ihan itse. No meinaan tota käydä ohjelma. Mä näytän teille sen verran, niin mä tuossa editorilla yhtä videoa teen teille justiin samalla, niin se lähti pyörimään tosta. Eli onko mä nyt oikeassa? Hetkinen, mikä tää on? Tämmönen, joo. Tää on just kans näitä, että saa liimattua. Tosta saa puhelimeen ja sit sä saat pysyä pystyssä ja painettua sen tälläin. Tosi käteviä laitteita. Niitä on tota. Oho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 oikein. No kyllähän on kekellä romua tää. Tai enää romua, vaan tavarata. Ja Ponetin tarra. Niitä mulla on ollut ennenkin. Ja laitetaan heti tohon. Siihen. Ja sitten. Tässä on työkalusarja. Tämmönen. Mä näytän. Innoissaan revin puolet auki. Eli tässä on näitä pieniä meisseleitä, mitä tarvitaan justi tota, näissä ruuvaillessa. Niin aivan mahtavaa, kiitos.
Ah, tässä on tämmöinen, sama kuin hydraulioletkuilla on, niin tämä on kieritettävä tämä, niin kun nämä johdot taittuu aina ne päät, niin siihen. Ja mini power boxi, 3000 milliamperin tai mitä tämä on, tämähän on kätevä, niin tommonen. Sitten toinen tämmönen jutska. Oho, kolmas jutska. Ja sitten vielä näitä, että saa renkula hommia, että saa sormeni. Mä avaan tästä ja näytän, kun näitä onkin sitten, näyttää tuossa neljä. Eli tää on just tämmönen ohkane ja liimataan siihen puhelin taakse ja tätä saat käänneltyä ja väänneltyä miten sä haluat ja sitten pysymään sen tälläin. Niin aivan ykkösiä tälläin. Ja tälläin. Ja mähän voisin jossain vaiheessa tehdä pientä arvontaa jotain, että näähän ei mulle niinku maksanut mitään ja siitä, että sitten lahjoittaa osan ja tollain. Tää on nyt vaan, että itse maksan siitä noin, mikäs nää on nää postikulut siitä. Sitten täällä on supermagnetic bla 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 datakaapeli. Eli tää on se, että saa niinku ton pistokkeen, mikä siinä on toi pieni osuus, sen puhelimeen koko ajan ja sitten johto on niinku, että se vaan ujuttaa siihen vielä, niin se oikein napsahtaa siihen. Ja sitten niin ei mene sitten nää päät niin poikki ja huonoa, kun se pysyy siinä koko ajan. Aivan mahtava. Sitten on wireless saring, eli wirelessi. Eli tässä on RP15-wattinen langaton hässäkkä. Loistavaa, kiitos. No toi oli 15 wattinen, sitten olisi 5 wattinen virelessi sarlinki vautsi. Toinen näitä lighting hommaa kaapelia. Sitten tästä en tiedä. Mikä tää? Katsotaas mikä tää. Otetaan security-teippi pois. Avataan se. No, ihan tiukka teippi. No. Mä en oo oikeesti mikään ammattilainen näissä unboxausjutussa, mutta ehkä se siinä on se hyvä puoli, että nauretaan sitten yhdessä. Niin yhdessä kun menee aina vähän käsille, mutta ei se niin vaarallista ole. Ole. Noin. Mulla olisi vielä näitä, muutama näitä kynsiviilojakin olemassa naispäälle, että jos mä liikun jossain, niin voi aina olla mukana. Mutta se tulee niin kalliiksi lähettää. Todi! Nyt! Alcatelin One Touch Plus tai One Touch puhelin. Tämähän on kätevä tämmönen. Tämähän olisi justi aivan loistava. Tähän laittaa vaikka soiton siirto, kun menee talliin. Niin, tai semmoitteessa hommissa, niin ei niinku ei sitten ole aina, että peliä tätä puhelin on rikki. Tää on kyllä, olisikohan tossa pieni vihjailu Ponetin pojilta, että
Keijo hajottaa vähän luureja turhaa, että aivan loistava homma. Tehdään tällainen, otetaan tosta, katsotaan, mistä tuo löytyy kohta. Otetaan tuo pistohke käyttöön. Tää on kyllä kiva, että saa paljon tuota kopsutella, niin meikäläinen tykkää juu. Ja noista niin vois, jos jollakin olisi johonkin mitä haluais näistä puhelinta, tämän mä pidän kyllä itsellä tota omaan käyttöön. Mitenköhän tää aukee tosta kai. Niin vois laittaa mulle tähän kommentteihin, että mikä olisi semmonen, mikä kiinnostaisi noista, että olisiko se minkälainen systeemi, niin tietäis vähän, että mitä teitä kiinnostaa siinä, niin onpa näppärä kyllä, pieni tämmönen ja kun mikä, niin tämähän on kyllä ihan ykkönen tuolta. Onko setä mies, niin on jo likinäkö, ikänäkö, niin ikänäkö tässä kyllä. Joo, eikä siinäkään vielä kaikki. Mä näytän tästä, niin näitähän on vielä. Eli Ponentin tarroja. Näitä on olemassa vielä hyvin. Kiitos. Laittaa tuohon. Ja kaksi jäi vielä tuohon. Niin. Löytyi kolmijalka. Näppärä. Ja tää on tämmönen. Tää menee kans omaa käyttöön. Niin saa näihin projekteihin. Kun on. Oho. Tippuu tota. Niin paljon romua lattialla, että tässä on tää, että saa niinku puhelimen siihen. Ja kiitos oikeesti sinne Aleksille tuhannesti, niin pistää vähän hyvää kiertää sitten. Niin kolmijalka homma, niin mä saan näitä mun kameroita, kato tähän. Ja sit kun tämähän on, että näitä voi käännellä, niin epätasaisessakin maastoista, tallista, aivan loistavia, niin tämähän on ihan ykkönen mun käyttöön. Niin kuin nytkin esimerkiksi tähän GoPron kopio, eli tämä kiinalainen DJI Osmo Actio, niin millä mä kuvaan. Tämä on kyllä mahtava ja on kyllä kiitos. On hyvä käyttöä tulee tämmönen. Ja kun mulla on justi tupekassi tämmönen, missä on näitä saa sitten mukaan, niin sinne on hyvä laittaa. Laittaa kyllä näitä kiinni. Meidän puhelimen toi näyttö aina välillä vähän sammustella. Yhdistetään uudestaan noin, mutta kyllä tässä on paljon mielenkiintoista tavaraa on. Toi puhelin on kyllä aivan ykkönen ja muuta, niin eli iPhone XS Maxiin on näitä ja sitten 11 Pro Maxi iPhoneen. Sitä meillä ei kellään oo. Ja näitä oli 4 näitä sormijuttuja. Ja
sitten näitä päheitä, niin Bonetin, nämä mitkä sai vedettyä tällä, niin tää on aivan ykkönen. Ykkönen tää. Kiitos. Kiitos sillain ja ei mitään. Mä tässä ihmettelen näitä lisää, niin vaan niinku on niinku niin ihmeissä, että kaikkea voi saada, että muistakaa, pistäkää hyvä kiertää ja tääkin on aika mahtava, että kyllä karma hoitaa, että jos te olette ihmisille hyviä pyrkii olemaan, niin mä uskon, että se hyvä tulee joskus kotiin päin. Itse elän niillä ajatuksillani. Mutta minä kiitän ja kumarran. Tämä oli tämmöinen video ja yhteistyössä Bonetin kanssa, eli bonet.fi löytyy se verkkokauppa. Mä laitan linkin tähän alle heidän puhelimesta koodilla tupekeijo löytyy se -10 euroa tai muusta tuotteista -10%. Ja kannattaa soittaa ja kysyä, että onko jotain tiettyä, jos tiettyä haet, kun siellä päivittyy tai menee puhelimia, tulee aika paljon ja koko ajan miehet korjaa huolta, tarkistaa niitä sieltä. Eli sä voit laittaa vanhan puhelimen sinne ja kysyä vaikka välirahalla johonkin tiettyyn laitteeseen. Siellä on huollettu laite, tarkastettu, niin siitä pääsee juttu sille heidän kanssaan kyllä hyvin, että ja sähköposti soittaminen noin ynnä muuta kaikki kannattaa käyttää, niin mutta kiitoksia teille, että katsotte videoa ja Aleksille ja Matille ja muille sinne Bonetin väelle, niin tämä oli tässä tämä video ja tärkeä juttu, muistakaa pitää itsestäne ja toistanne huolta. Moikka moi!